No niin, tervehdys. Tänään kurkataan tätä talvipuutarha komeinta puulajia, eli korkkitammea Quercus super, latinakieliset nimeltä. Ei tämä ole aivan yhtä loistavaa ja komea mitä suomalainen metsätammi Quercus robur, mutta kuitenkin. Ja taas voidaan nimestä jotain päätellä, eli korkkitammi, niin käytännössä hyvin paljon käytetty viinipullon korkkien ja korkkimattojen valmistukseen. Ja lehtien kemiallista koostumusta kun katsotaan, niin huomataan, että hyvin perinteinen tammi, eli käytännössä avoketjuiset ellakitannit dominoi yhdistekoostumus. Tässä esimerkki nähdään veskala kiinni, tällainen monomeerinen avoketjuinen ellakitanniini. Ja muun muassa tällaisia rakenteita sit siirtyy tammitynnyreissä kypsytettäviin alkoholijuomeen, kuten viskiä ja viiniä. Ja näistä samoista yhdisteistä käytännössä johtuu myöskin sitten tämä laji lehtien hapettumisherkkyys, mistä voi olla hyötyä esimerkiksi kasveja syöviä hyönteisiä vastaan. Mitä muut me löydetään lehdistä, niin flavonoidiglykosideja pääosi, kversetiinijohdannaisia. Ja sitten kemiallista monimuotoisuutta kun katsotaan, niin käytännössä polymeeriset tanninit vielä mitä lehdistä löytyy, niin täydentää tuon monimuotoisuuden, mikä onkin yllättävän korkea korkkitammella. Voidaankin varmaan ajatella, että korkkitammella tämä kemiallinen puolustus lehdissä niin on enemmän yksittäisten yhdisteiden yhteistyötä kuin minkään yksittäisen yhdisteen ansiota sinällä. Ja toinen, mikä tässä vaikuttaa, on tämä lehtien kovuus, mikä on aivan eri luokkaa mitä metsätammella, eli myöskin fyysinen puolustus on sitten kemiallisen puolustuksen ohella varmaankin korkkitammelle tärkeä. Sitten taas lopuksi kemiallisen evoluutiopisteet korkkitammelle, Quercus super, mitä annetaan? No, me nähtiin, että tekee avoketjuisia ellakitanneja, mikä on biosynteettisesti kohtuu haastavia, eli voidaan antaa 3,5. Eli loistava suoritus. Siihen ei muuten yksikään havupuu pysty. Eli kannattaa Ruissalo tulla ihmettelemään, jos ei mitään muuta, niin tammia. Ja täältä löytyy pari lajia puutarhalta sisältä ja ulkoa lisää metsätammia. Moikka, nähdään.